Mä tiedän, että fitti on ihan törkeä nopea. Ja ostin tämän Bauernhofilta eurolla. Funktionaaliset liikeradat. 8 liikettä. Mitä sun pitää tietää näistä? Miksi tää on oleellista? Se selvii kohta. Tervetuloa seuraa. Mun nimi on Estefan. Mä olen koulutettu tanssija, tanssinopettaja, artisti, tulitaiteilija ja rap-muusikko. Tämän kanavan tarkoitus on tarjota sulle tietoa liikkumisen, tanssimisen, ohjaamisen ja valmentamisen tueksi sekä inspiraatiota liikunnallisen elämäntavan ylläpitämiseen ja kehittämiseen. Funktionaaliset liikeradat. Mitä tarkoitetaan funktionaalisilla liikeradoilla? Jos tämä aihe ei ole ennestään tuttu ja toi sana kuulostaa hirveän eksoottiselta, niin tämän videon katsottuasi tiedät, että mitä sillä tarkoitetaan ja mitä hyötyä siitä on just sulle. Nämä 8 kategoriaa ovat lokomotoriset, lonkkia ojentavat, polvia ojentavat liikkeet, ylävartalon työnnöt, ylävartalon vedot, kierrot eli rotaatiot, kiertoa vastustavat eli antirotaatiot ja selkärankaa taivuttavat liikkeet. Kategorioiden määrästä voi olla useampaa tulkintaa. Saattaa löytyä, että joku laskee, että niitä on 11, tai useimmiten näkee ehkä 7 tai 6. Itse päädyin selkeyden nimissä 8. Tanssijat osaa laskea 8. Kuitenkin riippumatta siitä, että millä tavalla lokeroidaan ja kategorisoidaan, niin yleisesti ottaen näissä kaikissa puhutaan ihan samoista asioista. Sitten tarkemmin kategorioihin ja ensimmäisenä on lokomotoriset liikkeet. Tällä tarkoitetaan mitä tahansa liikkumista tilassa paikasta A paikkaan B. Näitä liikkumistapoja on esimerkiksi kävely ja juoksu. Liikkumistyylejä voi olla esimerkiksi ryömiminen, tällaiset 4 raajalla kuljettavat tyylit, vaikkapa karhukävely. Muita tapoja on sitten esimerkiksi hyppiminen, etc. Tätä kategoriaa näkee harvemmin listauksissa, mutta koin tärkeäksi ottaa sen mukaan ja ensimmäiseksi, sillä tässä puhutaan perusliikuntataidoista, joiden päälle rakennetaan lajitaitoa, plus näillä on lajista riippumatta merkitystä vähintäänkin lämmitellessä. Toinen liikekategoria on lonkkaa ojentavat liikkeet. Nämä keskittyy aika vahvasti sun takaketjuun, eli lihaksia, joita sä käytät, on esimerkiksi takareidet, selkä, pakarat. Kolmanneksi kategoriaksi mä otin polvea ojentavat liikkeet. Ja polvea ojentavilla liikkeillä tarkoitetaan esimerkiksi kyykkyjä. Tämä jaottelu ei tietenkään ole aivan täysin mustavalkoinen, koska esimerkiksi kyykkyjen kohdalla sä ojennat myös sun lonkkia yhtä lailla kuin sä ojennat myös sun polvia. Missä määrin? Se riippuu vähän liikkeestä, jota tehdään. Polviojentavat liikkeet voidaan jakaa 1 ja 2 jalalla tehtäviin liikkeisiin. Näiden demonstraatiovideoiden joukossa näette myös variaation, jossa paino viedään sivulle, sekä klassisen grand plién, jossa polvet menevät sivuille varpaiden osoittamaan suuntaan. Kuten lonkkien ojennuksissa, keskivartalo on mukana ja näissä etuketju eli muun muassa vatsalihakset ja etureidet sekä sisäreidet ovat töissä, pakarat ja takareidet tietenkin myös. Itse suosin syvää kyykkyä liikkuvuuden kehittämisen kannalta. Demojen joukossa näette yhdistelmäliikkeen, joka johdattelee seuraavaan kategoriaan. 4. kategoriana on työnnöt, ja tämä voidaan periaatteessa jakaa vielä 2 eri kategoriaan. Eli meillä on horisontaaliset työnnöt ja vertikaaliset työnnöt. Horisontaalisissa työnnöissä työnnetään eteenpäin, vertikaalisissa ylöspäin. Työntävien liikkeiden suorittamisesta vastaa erityisesti ojentajat, rintalihas ja olkapäät. Sitten 5. kategoriana meillä on vetoliikkeet. Myös vedot voidaan jakaa horisontaalisiin ja vertikaalisiin vetoihin. Horisontaalisissa vedoissa kyynärpäitä viedään taaksepäin ja vertikaalisissa vedoissa alaspäin. Esimerkkiliikkeiden joukossa näkyy muun muassa leuanvedot, taljavedot alaspäin,
kulmasoutu ja soutu taljassa. Taljavedoissa näette myös variaatiot otteen välillä. Meillä on leveä myötäote, kapea myötäote, leveä vastaote ja kapea vastaote. Lihakset, joita käytetään vetoliikkeissä, ovat muun muassa hauikset ja yläselkä. 6. kategoriana on kierrot ja 7. kategoriana kiertoa vastustavat liikkeet. Kierroilla tai rotaatioilla tarkoitetaan tässä yhteydessä vartalon kiertoa horisontaaliakselilla ja kiertoa vastustavilla liikkeillä eli niin sanotuilla antirotaatioilla tarkoitetaan ulkoisesta voimasta johtuvan kiertymisen vastustamista. Selkäranka kiertyy luonnostaan monissa liikkeissä, kuten kävellessä ja noustaessa portaita tai nostaessa esineitä. Rotaatiolla ja antirotaatiolla on merkitystä keskivartalon tuen ja tasapainon säilymisen kannalta. Mikäli jokin nivelistä kiertyy puutteellisesti, jokin toinen nivel kompensoi tätä puuttuvaa liikerataa. Tämä aiheuttaa epätasaista rasitusta ja altistaa kulumiselle ja kivuille, ja sen takia on tärkeää, että treeniin sisältyy myös kiertoja ja kiertoa vastustavia harjoitteita. Yksi liikekategoria on myös kantaminen. Se on ehkä sellainen, minkä mä sisällyttäisin kiertoa vastustavaan, koska silloin sulla on niin kuin ulkoinen paino jossain vaikka tässä mukana. Ja sä sun syvillä vatsalihaksilla koetat sitten vastustaa sitä, että sun vartalo ei lähde sitten sen painon mukana niin kuin kaatumaan. Mä itse lisäsin kategoriaan 8 selkärangan taivutukset, missä taivutetaan joko taakse, eteen tai sivulle. Ja mun mielestä tämä on ainakin liikkuvuuden ja tanssin kannalta oleellista. Nämä kategoriat edustaa ihmisen luonnollisia liikeratoja, joita tarvitaan paitsi urheilussa, niin myös arkielämässä. Ja näiden pohjalta ohjelmoiminen on käytännöllinen tapa treenata, koska näissä puhutaan moninivelliikkeistä, jotka siis nimensä mukaisesti liikuttaa useampaa niveltä kerrallaan, joten ne liikuttaa tai hyödyntää samanaikaisesti useampaa lihasryhmää, jolloin treeni on huomattavasti nopeampaa ja paljon tehokkaampaa. Sanoisin myös, että mukavempaa. Näille liikkeille on paljon lukemattomia erilaisia variaatioita. Ja se variointi on tosi tärkeää ihan jo pelkästään sen takia, että ensinnäkin siihen treenaamiseen ei kyllästy. Se pysyy sellaisena freesinä ja mielenkiintoisena. Ja toisekseen monipuolinen harjoittelu ja lihasten ärsyttäminen monella eri tavalla, monesta eri kulmasta auttaa niitä kehittymään. Jos mä summaan lyhyesti voimaharjoittelun hyötyjä, niin niitä ovat muun muassa tietenkin parantunut voimantuotto, parantunut liikkuvuus, hyödylliset muutokset aineenvaihdunnassa ja hormonituotannossa sekä kauttaaltaan vahvemmat luut. Tutkimusten mukaan myös voimaharjoittelu lisää luiden paksuutta, ei pelkästään tärähdysliikunta. Harjoittelu parantaa myös tasapainoa, kestävyyttä, koordinaatioa. Näiden 8 kategorian pohjalta rakennettu treeniohjelma rakentaa kokonaisvaltaista atleettista fysiikkaa, jonka päälle on sitten paljon miellyttävämpää rakentaa sitä lajiosaamista. Puutteet tai epätasapainoinen kuormitus harjoittelun sisällöissä, ne voi johtaa lihasepätasapainoihin, heikentää teknistä suoritusta, hidastaa kehittymistä, aiheuttaa ongelmia muun muassa ryhdin tai tanssissa puhutaan linjauksista, niin ongelmia näiden suhteen. Pahimmillaan lihasepätasapainot aiheuttaa kipuja ja loukkaantumisia. Nämä kategoriat muodostaa pohjan treeniohjelmien suunnittelulle. Huomioikaa, että spesifisyyden periaatteen mukaisesti kehitytte siinä, mitä harjoittelette. Järkevästi suunniteltuna voimaharjoittelu tukee kehittymistä ja monet taidot, niin kuin hypyt, piruetit, vaatii paitsi sen koordinaation, niin myös sen pohjalla olevan kapasiteetin, eli voimaa, liikkuvuutta. Tämän takia voimaharjoittelulla on siirtovaikutus vastaaviin tekniikoihin. Se, miten ja millaisia treenejä tämän pohjalta ohjelmoidaan, liittyy tietysti hyvin paljon siihen, että mitä tavoitellaan. Tavoitteisiin liittyy esimerkiksi se, että mitä voimanlajia ja ominaisuutta halutaan kehittää. Ohjelmoinnista, voimanlajeista voisin puhua lisää jollakin tulevalla videolla. Totean kuitenkin lyhyesti, että
vaikka näitä kategorioita on 8 ja olisi hyvä, että ne ainakin jossain määrin esiintyisi viikoittaisessa treenissä, niin ihan joka ikiseen treeniin ei tarvitse kaikkia näitä mahduttaa. Nämä käsittelemäni liikakategoriat ja moninivelliikkeet muodostaa siis treenaamisen kulmakiven. Kuitenkin erityisesti tanssijan näkökulmasta mä täydentäisin näitä lisäämällä vielä muun muassa ulkokiertäjien voimaharjoitteita, lonkankokistajien, pienten pakaralihasten ja pohkeiden vahvistamisharjoitteita. Että saisit käytännössä just sulle sopivan ja sun tarpeet huomioivan treeniohjelman, niin silloin olisi hyvä, että joku on siinä auttamassa ja keskustelemassa just sun tavoitteista. Tämä on erityisen tärkeää, jos taustalla on vaikkapa loukkaantumisia, jokin sairaus tai siinä vaiheessa, kun liikkuminen tuottaa kipua. Treenatkaa virkeänä, lämmitelkää hyvin, muistakaa mennä tekniikka edellä. Kun tekniikka on kunnossa, niin sitten lisätään sitä kuormaa. Näissä esimerkkivideoissa mä rillaan menemään mun omaa treeniä ihan ajan säästämiseksi. Mä suosittelen, että jos nämä kaikki on aivan uusia, niin lähtisin tosi kevyillä painoilla tai ihan pelkästään kehon painolla liikkeelle. Sitten, kun se tuntuu mukavalta, se on tuttu se liike, niin sitten lähtisin vähitellen pikkuhiljaa lisäämään sitä kuormaa. Ei kokeilla sitä Mave 1 heti saman tien kylmintään heti ekana. Ei. Mä oon itse tanssialalla ja koen, että tanssialalla on vielä paljon tekemistä sen suhteen, että treenaamista toteutettaisiin järkevästi. Ja etenkin vetävien ja työntävien, eli toisin sanoen käsien ja ylävartalon liikkeiden osalta on tosi paljon kehitettävää. Ja kannustankin kaikkia tanssijoita rohkeasti myös kokeilemaan näitä vetäviä ja työntäviä liikkeitä, sillä niillä on positiivinen vaikutus tanssitekniikkaan. Esimerkiksi pirueteissa sen hallinta, koordinaatio ja tasapainoilu helpottuu, jonka lisäksi siitä liikkumisesta tulee myös turvallisempaa, jos sinne käsien varaan päätyy vahingossa esimerkiksi, jos kaatuu vaikka kärjiltä, niin se on tosi tärkeää, että se pystyt ottamaan vastaan sun käsillä. Balletissa kireet rintalihakset voi vaikeuttaa käsien nostamista 3. asentoon. Se voi myös vaikeuttaa arabeskien tekemistä. Ja ihan sellaisen kokonaisvaltaisen liikkuvuuden ja notkeuden takia on tärkeää, että treenaamisessa on mukana myös ylävartalo, piruetit, tasapainoilu, kaikki helpottuu, kun otetaan mukaan kädet. Kädet on aktiivisena, ne toimii. Ja liikkumisesta tulee myös esteettisempää ja tulee myös paljon itsevarmempi olo. Jos tuntuu siltä, että on vaikea tehdä käsien 3. arabeskeja, mitä tahansa, niin silloin kyllä asian voi löytyä ratkaisu sillä, että kokeilette näitä liikeratoja. Ainakin olette lämpimämpiä siinä vaiheessa, kun lähestytte näitä balletin perusliikkeitä. Toki muissakin lajeissa voi olla sama, mutta balletissa käsien käyttö oikeastaan korostuu ja yläselän voimaa tarvitaan tosi paljon. Joo, siinä kaikki, mitä mulla on nyt sanottavaa tähän tästä asiasta. Muistakaa lepo, ruoka, nesteytys ja palautuneena kohti uusia treenejä. Pitäkää huolta itsestänne ja ensi kertaa.